Mä oon Annu, Anna-Leena Klementti-Falenius, ja jos mä vastaan tähän kuka olet kysymykseen erityisesti mun työn kautta, niin mä oon töissä STEP-koulutuksessa. Mun työssä on merkityksellistä se, että mä voin olla vaikuttamassa siihen, miten ihmiset katsoo tätä maailmaa. Esimerkiksi me voidaan tunnistaa suomalaisen yhteiskunnan normeja, sitä mikä tässä yhteiskunnassa kutsuu mukaansa, miten otetaan kaikki mukaan ja mikä sitten taas on semmoista ulossulkevaa ja semmoista, millä jätetään jotkut yhteiskunnan toiminnoista pois. Esimerkiksi kun mä oon ollut pitämässä moninaisuus-oivallus-dialogi-koulutuksia, niin ihmiset antaa palautetta, että he oppii niissä ihmisenä olemisen taitoa sekä he saa mahdollisesti rohkeutta puuttua siihen syrjintään ja rasismiin, jota he kokee tai jota he näkee ja havaitsee entistä enemmän ja paremmin koulutusten ja osaamisen kasvamisen jälkeen. Mun työssä on moni asia tosi hyvää ja voisi sanoa melkein, että moni asia on parasta. Yksi niistä on, että kun mä innostun ihmisistä, niin mä saan mahdollisuuden osallistua monenlaisten yhteisöjen oppimisprosesseihin. Ja sitä kautta mä voin olla itsekin oppimassa ja kehittymässä koko ajan lisää. Ja sitten se, että kun mä oon saanut itse elämässäni monenlaisia mahdollisuuksia ja etuoikeuksia, niin mä oon tässä työssä löytänyt myös väylän siihen, että mä saan käyttää näitä mahdollisuuksia mahdollisesti myös Suomessa olevien näkyvien ja näkymättömien vähemmistöjen asioiden edistämiseksi.